Kello on 7 aamulla ja täällä se Repa vaan leikkaa nurmikkoa. Tässä on syödä rauhassa aamupalaa. Thanks, Repa. Repa se ei paljon sammalesta välitä. Miksi sä kuvaat Repaa? Miksi sä kuvaat sitä? Repa, me voidaan ottaa se. Kello on 8 perjantai-aamuna. Keli on vähän sateinen ja nurmikko näyttää tuolta. Töihin tarvitsee lähteä ja heti töiden jälkeen tulisi vieraita. Pare laittaa uskollinen Repa leikkaa nurmikkoa. Katsotaan sitten iltapäivän jälkeen, että kun tullaan, miten se on hommat hoitanut. Ota elppane. Ai joo.